kaikille. Tänään mä näytän ohjeet Mars ja Snickers täytekakkuihin. Eli näissä kakuissa on se idea, että nämä maistuu Mars tai Snickers suklaalle, mutta ne ei sisällä varsinaisesti tätä itse suklaata. Tehdään ensiksi tämä Mars-kakku ja tässä on siihen raaka-aineet. Eli vaahdotetaan pehmeä huoneen lämpöinen voi ja sokeri kuohkeaksi vaaleaksi vaahdoksi. Tähän menee noin 5 minuuttia. Siitä lisätään joukkoon 2 kananmunaa, 1 tellen ja sekoitetaan hyvin joka lisäyksen jälkeen. Sitten sekoitetaan kaikki kuivat aineet keskenään ja siivilöidään tänne seokseen. Sitten lisätään joukkoon crème fraîchea, mutta jos ei halua käyttää sitä, niin voi käyttää 1,5 desiä kermaa, vispikermaa tai kuohukermaa. Vispikerma säilyy paremmin, niin mä käytän aika usein sitä leivonnassa. Sitten lopuksi sulatetaan suklaa mikrossa puolella teholla 30 sekunnin pätkissä välillä sekoittain ja lisätään tämä tänne seokseen. Ja näin on meidän taikina valmis. Sitten otetaan leipävuoka, vuorataan sen pohja leivin paperilla ja voidellaan reunat. Tämä taikina mahtuu myös 20 senttiä halkaiseltaan olevaan ympyrän muotoisen vuokaan. Kaadetaan taikina vuokaan ja tasoitetaan pinta ja paistetaan kakkua 175 asteessa noin 50-60 minuuttia. Minä tuplasin ohjeen ja tein 2 kakkopohjaa. Nämä vuot ei ole ihan samankokoiset, mutta ei sillä ole väliä. Annetaan pohjien jäähtyä vuodessa ja sitten kumotaan ne. Tässä on marskakun täytteen raaka-aineet, eli valmistetaan tuommoinen noukat-kreemi, joka muistuttaa hyvin paljon mun marenkikreemiä. Vaahdotetaan ensin valkuaiset kovaksi vaahdoksi. Ylösalaisin käännetystä kulhosta ei saa tippua valkuaisvaahtoa ulos. Sitten keitellään tämmöinen siirappi, eli laitetaan vesi ja sokeri kattilaan. Ja keitellään tämä seos 121 asteiseksi. Mä käytän tähän tämmöistä lämpömittaria apuna. Mutta joku mun lukija just kirjoitti, että hän saa tämän aina onnistumaan ilman lämpömittaria. Että sitäkin voi kokeilla, jos uskaltaa. Jos haluaa ottaa varman päälle, niin tämän kreemin voi tehdä mun sveitsiläisen marengin ohjelma. Linkitän sen ohjeen tuohon alas kuvauslaatikkoon. Mutta tässä ohjeessa tämä kuuma sokerisiirappi kaadetaan tuonne valkuaisvahdon joukkoon ja sekoitetaan koko ajan. Sitten vaahdotellaan tätä seosta vielä ainakin 10 minuuttia, jotta tuo valkuaisvaahto jäähtyy. Tuota kulhoa voi myös välillä kokeilla. Sitten kun se kulho on kunnolla jäähtynyt, niin tuon vaahdon pitäisi olla tarpeeksi jäähtynyttä. Sitten lisätään joukkoon pehmeä huoneenlämpöinen voi pieninä kuutioina vähän kerrallaan. Mikäli tuo marenki on nyt liian kuumaa, niin tuo voihan sulaa. Eli kannattaa jäähdytellä ajan kanssa ensin tuo marenkiseos ja sitten vasta lisätä tämä voi. Sitten vaahdotellaan tätä seosta vielä, että tuosta tulee varmasti semmoista tasaista pehmeää kreemiä. Jos käy niin, että tuo marenki on liian kuumaa ja tuo voi meinaa sulaa, niin tämän kreemin voi laittaa jääkaappiin hetkeksi, vaikka 15 minuuttia, ja sitten taas vaahdottelee uudestaan. Sitten kun kreemi on valmista, niin maustetaan se noukatilla. Tämä marabuun duppelnoukat on tosi näppärä. Eli pienitään tämä kulhoon ja sulatetaan mikrossa tasaiseksi. Noukat palaa todella helposti, paljon helpommin kuin esim. Suklaa. Eli kannattaa lämmittää tätä mikrossa puolella teholla ihan 10 sekunnin pätkissä välillä sekoittain. Tämmöiseksi tasaiseksi massaksi ja lisätään se sitten tänne joukkoon. Jos tuon noukatin sulattaminen mikrossa pelottaa, niin sen voi sulattaa myös vesihauteessa. Ja näin on marskakun kreemi valmis. Sitten otetaan meidän jäähtynyt kakkupohja, trimmataan nuo reunat suoriksi ja leikataan tämä 3 osaan tavallisen täytekakun tapaan. Sitten nostetaan ensimmäinen pala tarjoilualustalle ja kostutetaan se hyvin. Mä käytän nykyisin kostutukseen veden ja siirapin seosta, mut voi käyttää mitä tahansa nestettä. Sitten levitetään tähän pohjalle tämmöistä kinuskiksi keitettyä kondensoitua maitoa, jota saa valmiina kaupoista. Tätä voi keitellä itsekin tavallisesta kondensoidusta maidosta, mutta ei oikein maksa vaivaa. Mutta löytyy blogin puolelta ohje, miten tämmöistä kinuskia voi valmistaa myös itse ihan raaka-aineista, jos haluaa tehdä vaikka laktoosittoman kakun. Sitten pursotellaan tänne täytteeksi tätä kreemiä. Mä laitoin tämän pursotin pussiin, jotta tätä on helpompi käsitellä. Eli tällä täytetään tämä pohjapala. Sitten nostetaan seuraava palanen päälle, kostutetaan se ja täytetään samalla tavalla.
Sitten vain viimeinen kakkupohjan pala päälle, kostutetaan se ja nostetaan kakku jääkaappiin, jotta kreemi saa jäähmettyä. Sitten kuorotetaan kakku kauttaaltaan vielä tällä nougat kreemillä. Tätä saa laittaa aika paksulti, jotta nuo kaikki raot menee umpeen. Pikkuhiljaa pursotellaan ja silotellaan tätä pintaa. Sitten nostetaan taas kakku jääkaappiin, jotta tämä kreemikerros saa kunnolla jäähmettyä. Tämän kakun voisi nostaa myös pakkaseen tässä vaiheessa. Kuorotetaan kakku vielä suklaakanaasella, eli mitataan kulhoon 200 grammaa maitosuklaata, lisätään joukkoon 1,5 desiä kermaa, se voi olla vispikermaa tai kuohukermaa. Sitten sulatetaan tämä seos mikrossa puolella teholla 30 sekunnin pätkissä välillä sekoittain, kunnes seos on tasaista, tai sitten tämän seoksen voi sulattaa vesihauteessa. Annetaan seoksen hieman jäähtyä ja kuorotetaan kakku kauttaaltaan tällä suklaalla. Tuo kakku kannattaisi ehkä nostaa jonkun ritilän päälle, jotta tuo ylimääräinen suklaa pääsee valumaan pois, eikä tuohon tarjoilualustalle, mutta mua vähän laiskotti, joten mä kuorotin tämän kakun näin ja siistin tuon tarjoilualustan sitten vielä jälkeenpäin. Meni se niinkin. No tämä Snickers-kakku tehdään melkein samalla tavalla, eli pohja on ihan samanlainen kuin tuossa Mars-kakussakin, mutta tuon kreemin joukkoon ei lisätäkään nougattia, vaan maapähkinävoita. Levitetään jälleen pohjalle kinuskia ja sitten tätä maapähkinävoikreemiä, niin kuin tuossa edellä. Tänne Snickers-kakun väliin tulee lisäksi pähkinöitä, mielellään suolapähkinöitä, mutta jos ei halua niitä käyttää, niin voi käyttää joitain muitakin pähkinöitä. Minäkin käytän tässä cashew-pähkinöitä, koska ne on mun suokkareita. Ja ne kannattaisi ehdottomasti paahtaa pannulla tai uunissa. Mut minä nyt en halunnut nähdä sitä vaivaa. Kostutetaan kakku, täytetään ja nostetaan sitten tosiaan jääkaappiin jähmettymään. Ja kuorotetaan kakku vielä kauttaaltaan tuolla maapähkinävoikreemillä. Ja sitten vielä suklaakanaasella, niin kuin tuossa edellä. Kaikki raaka-aineet näihin kakkuihin löytyy tuosta alta kuvauslaatikosta ja myöskin mun blogin puolelta. Tässä näkyy sitten tämän kakun leikkaaminen. Tämä on tosi tuhti, mutta tämä ei ole mitenkään yli makea. Että tästä tulee todella ihanan makuinen. Molemmat kakut on superhyviä, kannattaa ehdottomasti testata jompaa kumpaa. Mutta tosiaan aika tuhti, että pieni pala riittää. Toivottavasti tykkäsit tästä ohjeesta. Kiitos tosi paljon, kun tulit käymään tällä minun YouTube-kanavalla. Tuothan pian uudestaankin. Moi moi!